Aiden Scouting Network, Global Scouting and Football Highlights Specialist. Don Knickerbocker. Scouting Network by Brand Sports. Specialist.
on siis tehnyt yhden pelaajavaihdon. Klinkenberg. Kami laidalla keskityspaikassa. Nyt nähdään sitten millaista kuviota tästä tulee. Ojala, pallo takatolpalle. Siellä on Tenho ja sitten jatkotilanteessa pallo tolppaan. Klinkenberg tällä ja Markkulan paikka, mutta... Klinkenberg lukee aamun Turusanomista tämän Papa Mensahinen hieman löysän syötön. Furuholme nopeasti. Ei näistä 15 pääse peliä avaamaan. Eivät olekaan hollantilaisen leipää eikä voi niin. Näissä pienen tilan väännöissä mies on vahva. Vaikeuksia kun Saku Savonen hiilostaa niskassa. Niskanen tulee myöskin nyt tuplaamaan. Klinkenberg. Inter puolustukseen. Wayne. Klinkenberg. Hollantilainen toppari selvittää tuon painetilanteen erinomaisesti. Klinkenberg. Professionele hoogtepunten. Ennen ottuvan äärystä avauskohtaan pano ryhmitelmä.
Siitä lähtee seuraava korkea keskitys taka-alueelle. Jack Lichtenberg nousee siihen, mutta puskee pallon etunurkasta ohi. Hyvin. Scouting Network.